Hesel. Niin, morjesta. Mä en kerro mun nimeä, mutta tänään mä ajattelin teille opettaa ton, mikä se on, forward flip, aka dolphin flip, jotain tällaista. No joo. Mutta sitten, ennen kuin lähdetään tekemään sitä flippiä, niin kaikista tärkeintä on, että sä katsot, että sun varustus on kunnossa. Eli ensinnäkin, sun skeittilaudassa ei saa olla grippiä. Se on kaikista tärkein juttu. Muuten se ei lähde oikein poppaamaan, jos sulla on siinä grippi. Ja sitten toiseksi, aika tärkeä juttu on kans, että sulla on nää Independentin ihan uusimmat muovimallitrukit, että ne niinku saat joustoa siihen sun poppiin. Ja sitten ihan hyvä lisä olisi tämmöiset Bonesin kumirenkaat. Joo. Mut sitten vielä yksi asia on kans aika tärkeä, eli sulla olisi niinku aika lailla pakko olla tämmöiset Crocsin halppiskopiot, eli näillä lähtee se ninjapotku lähtee tosi hyvin, kun näillä vedät, ja koko 42 on suositeltava kaikille. No niin, sitten kans kun sitä flippiä alat tekemään, niin sun pitää niinku osata kunnon ninjapotku, että se lähtee se delfiini pyörimään siitä, eli jotain tähän tyyliin. No niin, ja sitten kanssa niin mä näytän nyt sen stanssin, millä sä vedät sen sun delfiinin. Eli sulla on niinku jalka on tässä kohdassa ja tässä. Eli tässä teilissä ja tässä eturuuvien takana. Eli ihan sama stanssi kuin flipissä. Eli mä laitan nyt nämä mun halppismallikroksit tähän stanssiin. Eli tällaisesta stanssista alet sitä vetämään. Ja sitten miten sä se vedät, niin on ihan mielipidekysymys. Kokeile vaan miten se lähtee. No ei vaan, mä näytän nyt, että poppaat tähän ja sitten tällä jalalla potkaset sen ninjapotkun, minkä mä just opetin, niin tonne ihan eteen tolleen, niin se lauta pyörähtää jotenkin tuolta noin. Ja sitten sä tuut tähän ruuveille alas, niin sit se on ländätty, se on hyväksytty. Noniin, nyt me ollaan valmiita ja eiköhän käydä katsomassa, että mitä meidän pitää osata ennen kuin me voidaan vetää se. Eli ensimmäiseksi sun pitää opetella ihan perusollie. No niin, sit toiseksi sun pitää osata vielä tää. No niin, ja sitten ihan viimeinen asia on tällainen mun tänään keksimä ja patentoitu temppu, eli Indie Flippi. No niin, siinä oli sitten semmonen delfiiniflippi, eli toivottavasti tää mun tutoriaali auttoi sua oppimaan tämän tempun, mutta ei mun taas mitään muuta. Mä lähden ruokkiin delfiinejä. Hesel.